Pidä katse siellä haalarissa. Mene puoleen väliin kohti haalaria. Mene aivan haalarin eteen halausetäisyydelle. Kyykisty, pidä katse haalarissa, houkuttele koiraa. Pidä katse haalarissa. Hyvä, houkuttele vaan, jatka vaan. Jatka vaan. Hyvä, loistava, kehu sitä hienosti. Hyvin, hyvä. Sitten voitte tulla tänne. Hyvä. Sitten me tehdään ohitukset. Eli pitkällä hihnalla lähdet kävelemään ihan haalarin vierestä tuosta oikealta puolelta. Käyt kääntymässä, näetkö tuon punaisen kukan tuolla? Käyt siellä kääntymässä ja tuut toista puolta haalaria. Fido saa mennä, mistä se menee. Sä meet ihan haalarin läheltä. Hyvä, mene vaan. Hyvä, voit korjata sen hihnan. Käännytään tässä ympäri ja toinen ihan samanlainen kierros. Pistä vaan käsi alas ja yhteen käteen. Just. Korjaa vaan hihna. Ja sitten vaan tänne.